mä pidän itseäni arvopohjaisena suunnittelijana ja mulle esteettisten asioiden lisäksi, oikeastaan melkein niin kuin niiden ohi, mielenkiintoisempaa merkitys. Kun mä perustin mun yritystä Latimeriin, joka keskittyy siis maskuliinisuuden esittämiseen, niin se oli pitkä prosessi tavallaan, että millä mä oikeutan sen, että mä perustan taas yhden brändin tähän maailmaan. Ja tavallaan mä koen, että on tietty erityisesti sosiaalisiin kysymyksiin liittyviä asioita, joihin vaatteet ja pukeutuminen saavuttomasti liittyy, joissa me voidaan vaikuttaa. Ja se on luovana tekijänä ehkä sitten se mun polku siihen vaikuttamiseen. Ballroom-kulttuuri on semmoinen, mistä mä oon löytänyt mun lähestymistavan. Ballroom on siis alkanut 1900-luvun alussa, tällaisen niin kuin Harlemin renessenssin aikana New Yorkissa. 80-lukuun mennessä ballroom oli sitten kehitty tavallaan tällaisista niin kuin drag queenien missikilpailuista, enemmän niin kuin tanssin, itseilmaisun, identiteetin ilmaisun tällaisiksi tapahtumiksi. Ja 80-luvulla tietysti pidetään ajankuvaa mielessä. Meillä on AIDS-epidemia ja niin edelleen, eli ruskeat, erityisesti ruskeat queer-ihmiset on niin kuin tavallaan niitä marginalisoiduista marginalisoituneimpia. Tavallaan tätä kulttuuria seuranneena mä tajusin, että okei, itse asiassa vaatteet ja niin kuin vaatteellinen ilmaisu on aika tärkeä osa tätä niin kuin identiteetin muodostamista, tilan raivaamista omalle identiteetille. Ja ehkä viimeistään sitten 2016 tämä kuva, kun mä asuin New Yorkissa itse, mä pääsin ekan kerran käymään siellä ballissa. Mä oon kukaan kertaa tilassa, missä mä tajuin, että täällä on kaikki, niin kuin, kaikki täällä on ruskeita, niin kuin minä. Me ollaan kaikki todennäköisesti queer-ihmisiä. Niin kuin näistä alakulttuureista opittu arvomaailma on sitten se jotenkin tuli tällaiseksi saumattomaksi, pun intended, osaksi mun niin kuin omaa luovaa työtä ja toimimista. Ja muoti ja laajemmin tietysti taide ei vaan niin kuin tulkitse ja peilaa sitä, mikä on jo olemassa. Se unelmoi siitä, mitä voisi olemassa. Ja suunnittelijana mulla on siinä iso valta ja vastuu, että minkälainen on se tuleva, minkälainen on se unelma, mitä mä esitän ja minkä mä näen. Ja tietysti kaikki nämä unelmat ja tulkinnat kantaa mukanaan normeja. Ja erityisesti vaatteet kantaa paljon normeja mukanaan. Vaatteet kantaa normeja sukupuolesta ja sen ilmaisuusta, seksuaalisuudesta, etnisyydestä, uskonnosta, kulttuurista, kehosta, sen koosta ja muodosta, luokasta ja niin edelleen ja niin edelleen. Vaatteet on niitä ainoa design-tuotteita, mitä me sitten kuitenkin aina kannetaan mukanamme. Et me ollaan nyt jonkun suunnittelemassa tilassa ja joku on suunnitellut tämän mikrofonin, mutta jos me mentäisiin pystymetsään tuonne luontoon, niin meillä olisi silti jonkun suunnittelemia vaatteita. Suunnittelijalla on suuri valta, mutta siinä on myös niin kuin mahdollisuus siinä vallassa, koska sitten nämä visiot ja unelmat voi yhtä lailla rikkoa näitä olemassa olevia normeja tai laajentaa niitä, laventaa niitä ja niin edelleen. Minkä takia mä haluaisin ottaa tämän tässä esiin on se, että se on monia tilanteita mun yrittäjäelämässä, niin mä oon nyt sitten melkein 2,5 vuotta ollut yrittäjänä, missä tavallaan mulle on sanottu, että mä olen liian naivi tai että no okei, eikö tämä sukupuolijuttu ole nyt vähän semmoinen trendi, mikä menee ohi ja onko tämä nyt oikeasti sitten semmoinen juttu, mihin niin kuin, että millä voi tehdä rahaa. Tässä on kuva mun vuoden nuorisuunnittelijamallistosta vuodelta 2020. Kun mä voitin sen kilpailun tai palkinnon, niin yleensä vuoden nuorisuunnittelija otti kuvan mallistosta ja se julkaistiin pressiä, that's it. Mä päätin käyttää sen mahdollisuutena puhua siitä, että kuka on suomalainen, joka näkyy muotikuvassa, mikä on se suomalaisuus, mitä suomalainen muotikuva edustaa, minkälainen keho, minkälainen ihminen siinä kuvassa on mukana. Jos haluaa muuttaa maailmaa, niin ainakin yksi semmoinen hyvä kysymys olisi kysyä itseltä, että mistä asiasta ei ole valmis tinkimään. Mä en tingi ja sillä mä tätä parhaani mukaan yritän. Kiitos.